Moro YouTube! Tänään mulla on kanavalla mun vieras eli mun veli. Ja tänään tulee videona 3 hyvää puolta musta ja 3 hyvää puolta mun veljestä ja molemmista vielä huonot puolet. Eiköhän mennään videoon. Eli sä aloitat. Eli mulla on hyvää puolta mussa, että Mussa. Teemussa on hyvää puolta kiltti, sitten ystävällinen ja rohkea. No mun mielestä Roosassa on se hyvä puoli, että no se tykkää kai huolehtia tosi paljon, mutta se huolehtii vähän meistä kaikista liikaa, kun meitä on vielä pikkusisko ja pikkuveli. Sitten toinen hyvä puoli on se, että se osaa iloisesti leikkiä kaikki leikkejä. Sitten kolmas on se, että se on niin söpö, että kun se on peloissaan. Sitten Huonot puolet. Teemussa on huono puoli. 3 huonoa puolta. Teemu on sellainen liian uhkarohkea. Huono puoli. Ja sitten se on vähän kiukkunen ja ähkäinen joskus. No Roosassa on se huono puoli, että se raivostuu aina. Se alkaa kiljuu, itkeä, murjottaa, jos on tehdä muutakaan. Sitten kun esim. Illalla mä kysyn, että tuleeko se piirtää mun kanssa. En tuu, mä oon täällä sängyssä ja yritän saada unta. Ja sitten yksi huono puoli on se, että se keksii jotain outoja hippoja ja kaikkea. Elikkä tää video on ehkä tässä. Eli se on niinku moro.